Harley Davidson, Jumman kautta. Mitä? Täällä on harlekkakin. Vuotta 56. Karstula elokuva. Omistaja Karstula on kiva. Filmi on tästä kelasta. Tuossa se on näkynyt. Se meni tänne kelalle. Tämmöiset kupit. Vähän tuontyyppiset, niin ei ne tuommoiset ihan. Ne ei ihan. Ehkä ne oli pikkusen pienemmät. Niin, ei tässä tuoda useammat, kun pitää vain. Joo. Pistäpä sinä, kun mulla on kamera. Hieno ruohonleikku. Oi, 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 tämä on vaan sporttikadeetti. Siis tähän. Mulla on tämmönen. Siis, Ota. Tää oli luksusta. Linko ja pesukone samassa. Joo. Niin, pesukone ja linko samassa. Enpä ole nähnytkään tuommoista. Tosi mahtavaa, niin kylmä laukku tänne. Tämmönen kylmä laukku. Siinä on vanha shoppi. Täytyy olla ihan ensimmäisiä. Turvaistuin. Tämä on jo tuore. Tämä on ihan uusi melkein. Vuotta 75. Kuulitko? Datsu. Miksi se täällä?